Ja täällä Staplesin kickoff-tapahtumasta löytyy myös Samsungin piste Petra Herlin. Tervetuloa. Kiitos. Mitä kaikkea teillä on tänään täällä tarjolla? No meillä on täällä tarjolla tänään meidän tavallisia tietokonenäyttöjä. Meillä on meidän julkisen tilan näyttöjä ja kännyköitä ja meidän tabletteja sekä myös meidän kaikkia kännykkätarvikkeita, mitä löytyy. Eli kaikkia tuotteita, mitä Staplesin kautta sitten saa hommattua. Kyllä, ehdottomasti. Ja julkisen tilan näytöt mainitsit tuossa, niin millaisissa tiloissa ne ovat kaikkein parhaimmillaan? No niitähän on erilaisiin käyttötarkoituksiin, ihan niin kuin ikkunanäytöistä, sitten ihan neukkareihin, ostoskeskuksiin, ihan jos sulla on vaikka pizzeria, niin voi laittaa sinne niin kuin ja näyttää päivän menyyn. Että niitä on tosi monta käyttötarkoitusta, että suosittelen lämpimästi etenkin niin kuin neukkareihin käytettäväksi, että ne on todella toimivia. Mitä semmoisen julkisen tilan näytön käyttäminen vaatii? Millaisia laitteita se vaatii ympärilleen? Se ei itse asiassa vaadi hirveän paljon. Se vaatii sen, että kiinnittää sen esimerkiksi seinään tai laittaa sen pöydälle. Ja sitten niin kuin piuhat, millä voi yhdistää sen tietokoneeseen, jos käyttää siis neukkarissa sitä. Ja sitten jos niin kuin haluaa käyttää esimerkiksi jossain respassa, että ilmoittaa, että mitkä neukkarit esimerkiksi löytyy, niin se voi helposti langattomasti niin kuin esimerkiksi sen vastaanoton kautta niin kuin ilmoittaa ja päivittää ja kaikkea. Että se on aika helppoa. Erittäin yksinkertaista. Täällä vietetään kick-off-päivää ja aika vauhdikkaasti on lähtenyt päivä käyntiin. Ehdottomasti. Mukava päivä. Ainakin näyttää tulevan. Millaisia odotuksia tälle päivälle? No toivottavasti me tavataan paljon asiakkaita ja tutustutaan heihin ja voidaan tuoda meidän tuotteet esille heihin. Että sehän on se tärkein asia. Ja totta kai olla mukana Staplesin kanssa, joka on meille tärkeä yhteistyökumppani. Kiitoksia Petra Herlin ja oikein mukavaa päivää. Kiitos sulle.